Pyhiksen lukuhetki. Moikka! Jatketaan taas lasten kasteraamatun Ystäväni Jeesus lukemista. Tällä kertaa saadaan kuulla siitä, kun Jeesus kastettiin. Voit lukea raamatustasi Matteuksen evankeliumiluvusta 3 näistä tapahtumista. Jeesus oli jo aikuinen mies, kun hän meni kerran Jordanjoelle. Joen rannalla oli paljon väkeä. He olivat tulleet kuuntelemaan Johannes Kastajaa, joka seisoi keskellä jokea ja puhui suurella äänellä. Johannes oli hyvin erikoinen mies, siksi hän kiinnosti ihmisiä. Johannes asui erämaassa, pukeutui kamelin karvoista tehtyihin vaatteisiin ja söi heinäsirkkoja ja villimehiläisten hunajaa. Johannes oli myös hyvin suorapuheinen mies. Hän moitti ihmisiä heidän pahoista teoistaan ja sanoi, että heidän pitäisi tehdä hyvää toisilleen. Johannes kertoi, että Jumalan valtakunta oli tulossa. Hän kehotti ihmisiä luopumaan pahan tekemisestä ja tulemaan kastettavaksi jokeen. Sen jälkeen heidän pitäisi ruveta elämään Jumalan tahdon mukaisesti. Myös Jeesus astui Jordaniin ja kahlasi kohti Johannesta, joka katsoi hänen tuloaan hämmentyneenä. Johannes ei olisi halunnut kastaa Jeesusta, koska hän ymmärsi, että Jeesus ei tarvinnut kastetta. Hän ei ollut tehnyt mitään pahaa. Niinpä Johannes sanoi, sinäkö tulet minun luokseni kastettavaksi? Minunhan pitäisi saada kaste sinulta. Silloin Jeesus sanoi, älä nyt vastustele. Näin meidän pitää tehdä, koska Jumala tahtoo sitä. Niinpä Johannes kastoi Jeesuksen. Kun Jeesus nousi vedestä, Pyhä Henki laskeutui taivaasta valkoisen kyyhkyn muodossa hänen päänsä päälle. Samalla taivaasta kuului Jumalan ääni, joka sanoi, sinä olet minun rakas poikani, josta minä pidän kovasti. Kun Jeesus oli kastettu, hän alkoi puhua ihmisille Jumalasta ja opettaa heitä. Hänen työnsä oli nyt alkanut. Sillä tavalla Jeesus kastettiin ja hän aloitti sen työn kantaa meidän syntejä. Ja kantoi ne sitten ihan ristille saakka niin, että me saatiin ne anteeksi. Ihana Jeesus vai mitä? Mutta hei, minne Karitsa on taas eksynyt? Voi ei, aina se menee hukkaan. Meidän pitää varmaan taas etsiä se. Mistäkään me löydetään tällä kertaa? Ei näy täällä. Ei näy täälläkään. Mistä me voitaisiin löytää se? Voiko joku teistä auttaa? Tyynyllä. Hei, käydäänpä katsomassa tuolta tyynyiltä. No niin, sinnehän se on mennyt papan taakse. Sieltä se Karitsa löytyy. Näin eksynyt Karitsa löysi taas kotiin. Me jatketaan lukemista ensi kerralla. Moi moi!